Mulla oli taas hieno visio, että mitä tää video on. Mut mä en osaa vääntää sitä sanoiksi. Sen moottoripyöräkolarin jälkeen mulla oli isot visiot, että mitä sille pyörälle tehdään ja näin poispäin, mutta se on pari vuotta vaan seissyt tossa. Mulla on tullut ihan täys motivaatiopula. Tuli seinä vastaan ihan suoraan sanottuna. Ja laitoin sen myyntiin tossa joku aika sitten ja se ei kerinnyt viikkoakaan olla myynnissä, niin joku tuli se hakeen pois ja siitä siirretään moottori nyt vaan johonkin crosskarttiin ja sen pyörän tarina oli siinä. En tiedä mitä. Tuunko ikinä ostamaan toista pyörää tai kolmatta. Näillä näkymin on ainakin sellainen fiilis, että aika ei riitä, niin voi olla selvin, kun ei hommaa vielä ainakaan uutta pyörää. Mutta tuossa on noita jotakin kateosia sun muita, mikä jäi ehjäksi, niin laitahan nekin tossa myyntiin jossain kohtaa. Ja otetaan niistä rahat pois ja siirretään ne tohon Bemarin Overlandin rahastoon sitten. Tarvitsee kumminkin kurapyörät ja vanteet ja paljon kaikkea. Kaikella on aikansa. Ei tullut vapuksi ajoon se pyörä. Eikä enää tuu. Muisto vain jää.